pelikaivuksessa Skywars ja oi GG. Mä ihastuin GG-kamaan, joten nyt te tiedätte. GG lässytys, sitten mä sain GG-kamaa sieltä. Sitten GG ja GG. On siinä GG ja sit siinä on GG ja GG ja GG ja GG. Taas nyt tosi nubea turpaa eli minua. Ei vaan, mä olin tosi hyvä pelaaja. Joo, okei. Mä en tupla mun blokkeja suhun. Vitu nurpo. Ei vittu. No niin, nyt killapaan. Hashtag nyt killapaan. Vitun paska! Vitun paska. Joo. Ei ainakaan vaivaa sit, kun sä sait mun mielestä. Eikä yhtään niinku... No okei. Mut se oli aika vähäkuluinen. Tai siis niinku käytin vähän kuluja. Smaguli. Mitä vittua? Joo, pitääks toi mua niin tyhmänä?